teen, tai joulukalenteri, kannattava. Mä teen tappiota tästä, näyttökerrot laskee tilaa ja... Mä tarvitsin lisää näyttökertaa, mä saisin lisää rahaa, mä voisin tehdä parempaa sisältöä, mutta kun mulla ei kalusta, mä teen parempaa sisältöä, mä tarvitsin siihen rahaa, mä saisin paremman kalusta, mä voisin tehdä parempaa sisältöä. Typeräitä koko hiljaa koko joulukalenteri, en mä... Miks mä aloitin tämän? Jos mä ehtisin vaan kesken. Jos mä ehtisin tän kesken, mun ei... Okei. Mä teen tän joulukalenterin. Nyt on 20. päivä. 21. päivä. Okei, mä pystyn tähän. Kasaan itteni. Kai se on pakko. Kyllä mä tän hoidan. Kai. Ehkä. Tervetuloa 21. luvun pariin. Se on 3 päivää joulua. Onko tonttuja näkynyt? Ai että. Mutta tänään siis puhutaan positiivisuudesta ja siitä, kuinka hymy voi pelastaa jonkun päivän. Se, että sä hymyilet jollakin vastaan tulee, voi pelastaa jonkun päivän. Ja tälleen niin kuin esimerkkinä tai silleen niin kuin, teen oman osuuteni tässä teille. Mä kerron 3 asiaa, mitkä ilahduttaa mua tällä hetkellä niin kuin eniten. Vaan 3, koska teillä on kuitenkin toi aamutoimi, kun tehän katsotte tämän 7 aamulla. Joten ensimmäinen juttu. Aloitan tämmöisellä vähän laajemmalla nimeltä koulu. Mä olen ihan sika onnellinen, että mä olen päässyt tonne Villilään ja saan opiskella kohti unelmaani. Se on niin kuin semmonen ykkösasia, mistä mä olen todella onnellinen ja saan olla ihan jumalattoman kiitollinen, että olen päässyt sinne. Se on vaan niin mahtava koulu. Parasta, mitä voin toivoa. Saan opiskella kohti unelmaa ja silleen mielenkiintoinen koulu on kyllä. Ja toisena olisi te, eli mun YouTube, koska tää kanava on kasvanut ihan jumalattomasti. Pauttiaralla mä olen nyt ollut niin kuin aktiivisena noin vuoden. Joo, jonkun vuoden mä oon ollut aktiivisena. Ja mulla on 1200, kohta muuten 1300, ellei nyt jo ole mennyt yli. En usko, mutta siis kohta 1300 tilaajaa ja se on ihan käsittämättömän paljon. Mulla on melkein, no pikkuhiljaa aletaan lähestyä yli 500 000 näyttökertaa. Ja watchtimet on yli 1 000 000:ssa, että joo, te katsotte mun videoita, mä olen tosi yllättynyt, että te jaksatte. Ja sitten 3:ntena, viimeisempänä, mutta ei lainkaan vähäisempänä, ihmiset mun ympärillä. Ja tääkin on sitten sivu tuota koulua, koska nämä ystävät, mitä mä oon tuolla koulussa saanut, on erittäin läheisiä mulle, ja ne on supermahtavia, ja anteeksi, jos joku mun vanha luokkalainen katsoo tätä, paljon parempia kuin te. Ei vaskaan, siis mä en tullut mun vanhan luokan kanssa oikein toimeen ja tää uusi on todella paljon parempi. Ja nämä ihmiset on niin erilaisia täällä, joilla mun koulussa ei pahemmin massaa näy, joten tai siis niin kun ei ole massateine eikä tämmöstä, niin on ihanaa, kun on paljon erilaisia ystäviä lähellä. Ja ei ole yhtään semmoista ystävää, johon mä en luottaisi tuolla koulussa. Että yhteisenkin on todella hyvä ja tekemisen meininki on kova. Ja voisin pistää tietysti puhelimen äänettömällekin. Siellä pahimmissa mainita, ystävät lähettelee viestejä. Ja, joo. Tässä oli nämä mun 3 lempiasiaa mun elämässä tällä hetkellä. Eli ystävät, koulu ja sitten tämä YouTube, mikä on ollut mulla erittäin lähellä sydäntä nytten, vaikka mä en ollutkaan niin aktiivinen. Mitkä on sun 3 iloista asiaa tässä
Suomen synkässä ja pimeässä talvessa? Mitkä piristää sua tällä hetkellä? Mitkä on niitä onnellisia asioita? Ja muistakaa ihmiset nauttia elämästänne. Sitä on kuitenkin vaan rajallinen aika. Toistaiseksi. Ehkä tiedän mieleen, että jotain kehittelee, että se ei olisi enää rajallinen. Mutta kommentoikaa alas, että mikä on ne teidän 1 tai 3 asiaa, mikä on teillä niitä onnellisia juttuja tällä hetkellä. Se olisi tältä päivältä tässä. Ja me nähdään taas huomenna. Moro!